Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin. Psalmi 74 aloittaa kysymyksellä, miksi olet hylännyt meidät ainiaaksi? Miksi vihasi hehkuu omaa laumaasi vastaan? Psalmisti tarkastelee maailmaa ja oikeudenmukaisuutta hyvin karkealla kuvalla. Siinä kuvassa elämän menestys on suora seuraus Jumalan siunauksesta ja epäonni suora seuraus Jumalan kirouksesta. No, tämä on hyvin pelkistetty, hyvin yksinkertainen, hyvin kaksijakoinen kuva siitä, miten elämässä onni ja epäonni meidän osaksemme koituu. Raamatun koko kuvassa kysymys on paljon hienojakoisempi. Jumala armahtaa, Jumala sallii. Jumala kouluttaa ja johdattaa meitä vaikeuksien kautta, siunaa joskus hyvyydellä, joskus meillä käy vain hyvä säkä. On monenlaisia hienovaraisia asioita, jotka eivät sovi näin karkeaan kuvaan, mutta psalmin kirjoittaja lähtee oletuksesta, että onni on seurausta Jumalan siunauksesta, epäonni on seurausta Jumalan kirouksesta. Tämä karkea kuva auttaa havainnoimaan oikeudenmukaisuuden kysymyksiä. Siinä mielessä on aivan hyödyllinen edelleen meille. Psalmistin kysymys, jolla psalmi siis alkaa, on kysymys, että miksi minä minun erinomaisuudessani en ole tämän siunatumpi? Ja miksi tuo toinen kaikessa vajamittaisuudessaan menestyy? Toisin sanoen, miksi maailmassa on armoa, vaikka minä en sitä tarvitse? Kysymyshän on aivan järkyttävän itsekeskeinen. Miksi Jumala et tule lukemaan lopullista tuomiota ihmiskunnalle nyt, kun minä olen synnitön? Minä olen se, joka saisi vain vapauttavan tuomion ja nämä muut tulisivat tuomituksi. Onneksi psalmin loppupuolella psalmisti alkaa oman epäonnensa sijaan kantaa huolta niistä, joita tämä maailman epäoikeudenmukaisuus kohtelee eniten kaltoin. Kuinka köyhä kärsii ja kuinka sorrettu ei saa oikeutta silloin, kun paha vallitsee. Tällainen kysymys osoittaa jo kasvua. Se osoittaa sen, että aikansa epäonnessa kierriskeltyään toteaa, että onneen voi myös vaikuttaa. Jos maailma on epäoikeudenmukainen, se ei ole epäoikeudenmukainen siksi, että Jumala pitää sitä tuomiossaan, vaan kenties se on epäoikeudenmukainen pieneltä osalta siksi, että minä en tee työtä oikeudenmukaisuuden eteen. Joten sen sijaan, että hämmästelisimme tänään maailman pahuutta, tutkisimme sitä ja päivittelisimme sitä, kuinka Jumala voi sallia pahuuden jatkuvan, me voimme olla kiitollisia siitä. Jumala sallii pahuuden jatkuvan siksi, että hän on armollinen sinulle ja minulle. Hän ei lue meidän syntejämme, meidän tuomiotamme nyt, kun mekin olemme vielä armon tarpeessa. Mutta odottaessamme lopullista tuomiota, me voimme käyttää päivämme tehden hyvää, palvellen niitä, joita maailman epäoikeudenmukaisuus kohtelee kaikista pahiten.